Talvipäivä TV suorana. Jälleen Rauma ja Turun majoituskoulusta. Vieressämme on Ylämaan tasangoilta Alamaan hiekkasärkiltä. Sininen prinssi! Jonka nimi on? Mikä teidän nimenne on? Sininen prinssi. Sininen prinssi. Toisinaan Gininenkin. Kyllä. Erittäin kaunista. Hei. Sininen prinssi. Ensimmäisenä haluan aivan vilpittömästi kysyä, minkälaista tavaraa teillä on tarjota tuon kilttinen alla? Kiitos. Tää on tyhjä. Mitä vittua? Anna se täys pullo. Tehäs vaihtokaupat, on niin. Kuule, sieltähän löytyy ihan mitä vaan herrasväki haluaa. Voisitko kuvitella tarjoavasi sitä myös raakana raumalaisille? Voisin kuvitella. Ihana vastaus, takaisin studioon.